kiekkokehitykselle? No, mä oon täällä elämästäni ensimmäiset 17 vuotta elänyt, että sanotaanko, että kaikkihan täältä on lähtenyt ja täällä on ihan uskomattomasti paljon tuttuja ja kavereita, niin tänne on aina kiva tulla takaisin ja ehkä jatkossakin täällä pääsee tulemaan aina takaisin kesäisin kultaan. Tää on ihan uskomaton seutua ja hyvä keli ja paljon ihmisiä, niin mikäs tässä? Pikkuhiljaa alkaa tulla semmonen fiilis, että ihan sama mitä sä sanot, niin jengi menee sekaisin. Sano seinä. Seinä. Ilmaveivistä on puhuttu ihan tolkuttomasti. Ja se ansaitsee huomionsa tulevina vuosikymmeninä ja vuosisatoina tästäkin eteenpäin. Me ei nyt hirveästi puhuta siitä paljon, paitsi yhden kysymyksen verran tietysti. Huikea suoritus, siis välierissä Venäjää vastaan. Niin kuin me on tässä paljon puhuttu, täällä on paljon kärppäjunnuja, täällä on kiekkojunnuja ylipäänsä paikalla. Mitäs terveisiä lähettäisit tämmöiselle kaverille, jotka nyt sitten kaikki treenaavat nimenomaan ilmaveiviä? Sanotaanko näin, että kaikkea voi oppia, jos tarpeeksi treenaa niitä, että ihan vaan keksitään jotakin uusia kikkoja, että näitä on Näin sanoo Mikael Granlund. Ja niin kuin sanottua, niin meillähän on täällä niin alkuperäisiä